Moikka kaikille! Tänään me pelataan video, missä mä teen peliä. Ensimmäinen pelin tekovideo. Ja tänään meidän ideana on tehdä semmonen peli, missä ei saa osua tuohon, no mikähän se oli? No grass, eli, en minä tiedä. Joku, en mä tiedä. I don't know. Ruohoon. Ei se ole ruohoon peli. Ja joo, tää ei oo parkour-peli, missä ei saa sun ruohoon, vaan tää on semmonen ruoho. Tää on paikka, missä on. En mä tiedä. Vähän niinkö lattialaavaa, vaikka jossain koulussa. En mä tiedä. Semmonen, missä pitää vähän niinkö liikkua koko aika ja kaikkea. Elikkä tässä on niinkö tää ensin. Itse asiassa ei me tarvitakaan tätä, kun me voidaan vaan tästä näin laittaa login tähän. Näin. Tämä. Nyt se on toisella. Ja näin. Ja se on siinä. Nyt se on tämmönen. Ja joo. Mun ideana oli tehdä kaikenlaisia niinku erilaisia juttuja, missä voi liikkua ja kaikkea. Ja sitten, että niinku joissain kohdissa siellä on jopa zombeja, että sun pitää mennä pakoon siitä. Ja niinku, että sä menetät damagea, kun sä osut näihin ihan pikkasen. Tai joistain sä menetät damagea. Ja joistain sä kaadut ja sellaista. Toi olisi mun ideana. Joten lähdetään hommiin kunnolla. Eli kokkaukselle. Ei laiteta klassikkoa retro. Niin sitten meidän pitää laittaa näin silleen hyppiin. Eli ei bröötisti laiteta. Joo, mä laitan tähän. Te saatte copyrightata. Mutta älkää nyt ihan tällaista ihan samanlaista tehkö, että niinku tässä on tämmönen ja ihan perfektosti samanlaista. Vaan tehkää vähän ehkä erilainen. Sitä mä en salli, että ihan sellaisia samanlaisia. Sitä en salli. Elikkä siitä. Ei. Ja tästä tulee ehkä vähän tämmönen jotkut kohdat tulee sellaisiksi. Et niissä on vähän mietitystä. Esim. Tämä kohta. Tähän tulee tämmönen rikkinäinen kohta, mistä pitäisi sitten päästä jollain tavalla. Se sisälle on tippunut auto. Älkää kysykö miksi. Mutta niin, sisälle on tippunut auto, joka että sitten sun pitäisi päästä tästä näin jotenkin. Se on hyvä, kun jos te tuutte pelaa tätä, niin teillä on vähän opintoa, että pikkaisen paljon helpompaa. Niinkö? Et miten tässä pitää mennä. Ja joo. Nää tulee olemaan vähän silleen. Jotkut vähän erilailla ja silleen. Joo. Siinä sängyssä on juu. Koska tää auto tuli, niin tää meni vähän niinku rikki tai niinku kaikki vähän siirtyi aika paljon. Tai no ei tästä tarvii mietiä yhtään mitään. Niin hylly tälleen kaatui. Ja se kaatui, se oli tuolla noin, se pinkos tosta noin tolleen tähän. Älkää ihmetelkö miksi, mutta jotenkin. Tää on vaan vähän ehkä huonostoorinen peli. Sitten voisin tehdä tänne pari
Joo, tässä tulee samalla vähän ehkä joillekin vähän hauskempi. Ja joo, kohta näette mitä mä aion tehdä. Ja varmaan jo ehkä huomaatte, koska tää katto on rikki, niin, niin saatatte huomata siitä. Huomaatte mitä tää tekee tää nuubi. Mikä tää nuubi on. Niin saatatte siitä ehkä huomaa vähän. Joo, ja tässä on aika paljon vinkkejä nyt. Tää ei oo mikään arvonta tai mikään vaan. Niin, joo. Ja nyt mä kerron sen. Se on, että tää nuubi niinku roikkuu katossa. Koska se en mä tiedä. Mä en halua kertoa story, kun en mä tiedä miten se story menisi. Siinä se roikkuu. Onpa iso sieltä. Tai hylly. Tosi iso. Pakko myöntää. Että se on tosi iso. En mä laita tätä tähän. Menisikö joku pieleen? Ei. Joo, tässä on tää alkuosa. Joo, tästä näin pitäis päästä tälleen näin. Ja sit kästä näin kipeä tänne katolle. Joo, on muuten hienoja nämä retro-jutut oikeastaan. Nyt vasta tajusin, että toivottavasti täällä ei ole mitään, mikä niinku rikkoisi peli. Joo. Älkää välittäkö toista. Spawni tulee tonne. Ja joo. Täällä ei pitäisi olla ainakaan vielä mitään. Siis tulee vähän vaikeampi, että sitten tähän voi tulla checkpointtejakin. Ettei tää ole aivan liian sellainen ihan helppo. Koska tää ei saa olla aivan liian helppo. Ja joo, älkää välittäkö jos nää lentää, koska ei tää oo mikään realistinen kovinkaan. Tää on klassikko. Se on mun ideanakin saada pelaa enemmän klassikkoa. Ja mä en halua tehdä niin tuskaa, että mä laitan oikeesti näitä tonne. Ei mä usko, että kovin moni edes pääsee siitä. Paitsi ehkä puolet teidän katsojista. Ehkä ne pääsee. Ja joo, tilatkaa kanava ja likettäkää. Eli painakaa tykkäystä. Ja laittakaa kommentteihin, mitä videoita mä voisin tehdä ylipäätään. Ja ei mulla muuta oikein. Niin, että pyytäkää, että kaveritkin tilais kanavaa ja kaikkea. Jos minä tykkään, että te jaatte ja kaikkea. Koska jaaminen, jos jotkut jaa, niin se on kyllä hommaa teillä. Koska en mä ite voi tilaa tätä kanavaa. Koska tää on mun video, niin miten mä tilaisin tässä? Niin just sen takia. Nyt taas pitää testata, että eihän tää mene oo silleen.
No ei oo. Jos tähän tulee ensimmäisenä ongelma, niin mä ehkä saatan tietää sen heti. Oiskohan HTT Security? Koska siis siitä tulee aina ongelmia. Siitä tulee yleensä aina error. Joo, aika pitkällä ollaan jo päästy. Kun vertaa, että aika hidasta. Ja no niin, nyt pääsette. Tässähän pääsee itse asiassa aika hyvään kohtaan. Ja mä isonnan tätä. Miksi tää on avautu? Tää on 2 tuntia. Ja sitten onkin ehkä pikkasen vaikeampi, koska kukkia pitää kiipeä pitkin. No, en viitti tehdä tuskasta näille pelaajille. Ja mä viittin kaikista tehdä niinku sellaiset vähän paremmat. Et ne ei sellaiset pystysuorat, niinku tällaiset tylsät. Niin mä yritän oikeesti parhaani pelaajille. Vaan pelaajien vuoksi. Ja joo, jos täältä löytyy jotain hyvää, mistä mä tykkään, niin mä laitan totta kai. Koska moni pelaajakin saattaa tykkää siitä. Niin, hetkonen. Nyt tajusin, että tää pitää laittaa tähän. Noin. Mitä tän kokoiseksi? Noin. Nyt ei enää ainakin niin paljon. Tree Swamp Retro. Aika hyvä. Nää on vaikeat kohtia niinku tällaiset. Nää on vähän aika paljonkin hankalempia ongelmia. Et niinku esim. Miten ton puun pitäis saa ees tohon hyvää perfektoa asentoa. Mut niin kyllä siihenkin aina löytyy ratkaisu. Sen voin sanoa, koska tälleen näin. Tää on vähän ehkä vaikee. Tosta noin. Koska ei moni pelaaja niin tosta noin vaan mene tohon. Tai tosta yli. Voisiko täällä laittaa? Kyllä mä haluan. Löytyisiköhän täältä lisää jotain hyviä? Beyond.